we are here at the Doi Phuy summit, about 1700 meters of elevation. How was the run? It was good. Yeah. Really nice. Yeah, look at the view. Beautiful. Neljä ja puoli tuntia vuorilla, reilu 2 tonnia nousua ja laskua. Vedin jo yhden papan ja tuli just tähän kämpille. Voisin vetää vähän noita banaaneita naama. Tässä mulla on erilaisia. Nää on... Mä tykkään näistä ehkä enemmän. Nää on tämmösiä... En tiedä, näistä sanotaan apple bananaksi. Niissä on vähän semmonen... omenanmaku. Sitten tässä on... vähän tämmösiä perinteisempiä. Nää on todella makeita. Todella makeita. Molemmat. Katsotaan paljon uppoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12 tommoista banaania, sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yhteensä 20 banaania. Okei, tässä on mun tämänpäiväinen juoksu. 32 kilsaa. Vähän 4,5 tuntia. Ihan semmoinen rauhallista tahtia, mutta tosi jyrkkää nousua. Jyrkkää laskua oli paljon. Nousuu vähän reilu 2 tonnia. Todella hieno päivä. Tämmönen profiili. Tuli just tuosta shoppailemasta ja katsotaan nyt, mitä sieltä tuli messi. Elikkä tässä on rinkka täynnä kamaa. Tässä mulla on bakchoita ja kukkali. Sitten tässä on yksi, 2, 3, 4. 5, 6. 6 tarttuu banaaniin. Sitten tuli vähän papuja. Mun papuja reilusti, koska ne on mun lemppareita. Sitten punaisia papuja myös. Ja tässä mulla on... Näet mä oon ostanut nyt, nää mä ostin jo tossa pari päivää sitten. 5 kiloa täysjyvä riisiä.
jasmiin riisiä. Näillä taas pärjää ehkä pari päivää. Tässä on päivällinen, iso kulhonne, täysyvä riisi, bok choyta, se on tän näköistä. Ja vähän suolaa, vähän pippuria.